Kurssiplotterin käyttö. Olemme mittaamassa tämän vihreällä merkityn veneilyn runkoväylän suuntaa ja olemme menossa kello 8 suuntaan eli lounaaseen. Aseta kurssiplotterin jompikumpi reuna tai keskellä menemä viiva väylän päälle, jonka suuntaa olet mittaamassa. Huolehdi, että kurssiplotterilla oleva nuoli osoittaa menosuuntaan eli suuntaan, johon haluamme tietää mitattavan suunnan. Tämän jälkeen käännä kurssiplotterissa oleva pyörivä levy N eli North suoraan ylöspäin ja nämä mustat viivat myös levyssä tulisi olla kartalla olevien pituuspiirin suuntaisia. Tämän jälkeen voit lukea suunnan 0 kohdasta, eli tässä tapauksessa 252 astetta.